Eli iltapäivä pitenee ja aiheet paranee, eli päästään puhumaan sähkömagneettisesta yhteensopivuudesta. Ja aiheena onkin nyt tämä direktiivi ja kansallinen lainsäädäntö, soveltamisala ja olennaiset vaatimukset ja pikkusen tuosta arvioinnista, testauksesta, kiinteiden asennusten vaatimuksesta ja sitten lopussa muistan nämä kalvo. Ja EMC-direktiivi, ensimmäinen direktiivi annettiin jo, oliko se 97 ja se on muutaman kerran siinä muuttunut, mutta uusi direktiivi tuli tuossa NLF-muutosten myötä, eli Hannu Mattila kertoi aikaisemmin niistä talouden toimijoiden velvollisuuksista, niin ne koskee myös tätä EMC-direktiiviä ihan sellaisenaan. Ja EMC-direktiivin tarkoituksena on siis varmistaa, etteivät sähkölaitteet tai laitteistot häiritse tai häiriinny toisista laitteista. Ja nyt tämmöisellä sähkömagneettisella häiriöllä tarkoitetaan tämmöistä ilmiötä, joka voi heikentää laitteiston toimintaa, eli aiheuttaa häiriöitä. Yleisimpiä häiriöitä meillä on, että vaikka radio häiriintyy tai radioamatööri, heillä on hyvin tämmöiset tarkat laitteet, että ne häiriintyy. Ne on niin kuin tämmöiset, mitkä normaali ihminen niin kuin helposti huomaa, mutta toki sitten voi olla, että tämä taajuudet aiheuttaa sitten jo isompaakin ongelmaa, jos esimerkiksi meidän turvallisuustaajuudet häiriintyy. Ja tässä itse asiassa tässä direktiivissä onkin erikseen sanottu, että jäsenvaltioilla on velvollisuus varmistaa radioviestintä, mukaan lukien radiolähetysten vastaanottaminen ja radioamatööripalvelut, sitten sähkönjakelu, verkot ja televiestintäverkot, että nämä ovat erityisesti suojattu sähkömagneettisilta häiriöiltä. Ja tämä EMC-direktiivi on laitettu kansallisesti voimaan useammallakin lailla. Sähköturvallisuuslain luvusta 2 löytyy näitä sähkölaitteita koskevat vaatimukset ja sitten EMC-direktiivin niitä laitteita koskevat tarkemmat vaatimukset sitten löytyy sitä valtioneuvoston asetuksesta. Sitten koska EMC-direktiivissa on mukana ilmoitetut laitokset, niin niiden vaatimukset löytyy tuolta laki eräitä tuoteryhmiä koskevista ilmoitetusta laitoksista. Ja markkinavalvontapykälät löytyy tuolta laki eräiden tuotteiden markkinavalvonnasta. Ja sen lisäksi sitten, että sähköturvallisuuslain luvusta 2 löytyy ne tuotevaatimukset, niin sitten luvusta 3 löytyy sitten näitä asennuksia koskevat vaatimukset. Ja ihan kaikkia direktiivin asioita ei ole tuotu kansalliseen lainsäädäntöön, vaan tässä laissa on käytetty viittaustekniikkaa niihin direktiivin liitteisiin, että niitä ei löydy ainakaan kaikilta osin täältä suomalaisesta kansallisesta lainsäädännöstä. Ja tämähän on hyvin lavea direktiivi. Soveltamisalassa sanotaan, että tätä direktiiviä sovelletaan artiklassa 3 määritettyihin laitteistoihin. Ja siellä artiklassa 3 sanotaan, että laitteistolla tarkoitetaan mitään tahansa ja laitetta tai kiinteää asennusta. Ja laitteen toki yleensähän nämä, niin kuin, kuten tuolla sähköturvallisuuslaissakin on puhuttu, niin puhutaan sähkölaitteista. Mutta sitten mitä tarkoittaa tämä kiinteä asennus, niin sillä tarkoitetaan erityistä sellaisten monentyyppisten laitteiden tai kojeiden yhdistelmä, joka on koottu, asennettu ja tarkoitettu pysyvään käyttöön ennalta määrätyssä paikassa. Ja tuolta EMC-direktiivin oppaasta luvusta 161 löytyy esimerkkejä tämmöisistä kiinteistä asennuksista ja niitä ovat siellä lueteltu muun muassa voimalaitokset, tietoliikenneverkot, lentokentän matkatavaroiden käsittelylaitokset, kiitoradan valaistuslaitteisto,
jäähallin kylmäkoneisto ja vedenkäsittelylaitokset. Siinä vähän osviittaa, mitä tämmöisellä lailla tarkoitetaan. No milloinkas sitten EMC-direktiiviä ei sovelleta? No tämän EMC-direktiivin soveltamisalasta on sitten tämmöisiä poikkeuksia kerrottu siellä direktiivissä. Ja ensimmäinen on tietysti sellaiset laitteet tai laitteistot, joiden vaikutus sähkömagneettiseen yhteensopivuuteen on vähäinen. Esimerkiksi taas opas kertoo, että esimerkiksi ihan yksinkertainen taskulamppu tai laitteet, joissa on vain resistiivistä kuormaa, eli tämmöinen vaikka mekaaninen lämmitin, induktiomoottorit ilman elektroniikkaa tai sitten yhtenä esimerkkinä on kaapelit. No, toinen, joka on direktiivistä sovellusalan ulkopuolelle rajattu, on radiolaitteet. No kyllä, ne on rajattu EMC-direktiivin soveltamisalasta pois, mutta toisaalta radiolaitteissa direktiivin olennaisiin vaatimuksiin ja pienjännitedirektiivin olennaisuusvaatimuksiin, eli toisaalta niihin kuitenkin näitä vaatimuksia sitten sovelletaan, mutta sitten esimerkiksi EU-vaatimusten mukaisuusvakuutuksessa ei kuulu EMC-direktiiviä tai pienjännitedirektiiviä mainita, vaikka niiden vaatimuksia onkin sovellettu. No sitten on ilmailualan laitteet, radioamatöörien laitteet, jotka ei ole kaupallisesti saatavilla, ammattilaisten käyttöön tarkoitettu asiakaskohtaisesti valmistetut arviointivälineistä, joita käytetään vain tutkimus- ja kehityskäytössä, tai sitten joku muu direktiivi, jossa EMC-vaatimuksista säädetään osittain tai kokonaan. Ja esimerkkejä sitten tämmöisistä direktiiveistä, jossa EMC-vaatimukset on erikseen kerrottu, niin on tietenkin tämä radiolaitedirektiivi. Sitten on lääkinnälliset laitteet, niille on omassa direktiivissä kerrottu EMC-vaatimuksista. Ajoneuvot ja ajoneuvojen laitteet. Poikkeuksena tässä nyt sitten toki on ne niin kuin jälkikäteen myytävät ajoneuvoissa käytetyt laitteet, jotka voidaan pistää siihen esimerkiksi siihen tupakan sytyttimeen tai niihin USB-liittimiin, eli jossa on vaikka tämmöinen joku autossa käytettävä tämmöinen lasten, tai siis ei se välttämättä lasten, mutta joku DVD-katselulaite, niin se kuuluu kyllä EMC-direktiivin piiriin. Se ei vaikuta tuon ajoneuvon turvallisuuteen mitenkään. Sitten tämmöiset 2-3-pyöräiset ajoneuvot, jotka myös kuuluu hyväksynnän piiriin, laivavarusteet ja maatalous- ja metsätraktorit. No sitten sellaiset esimerkkejä sellaisista direktiiveistä, jossa EMC-direktiiviä sovelletaan vain osittain. Nämä on yleensä tämmöisiä esimerkiksi ei-automaattiset vaat- ja mittauslaitteet, niissä usein käsitellään vaikka rahaa, eli punnitaan, että kuinka paljon painaa ja sitten sen perusteella määrätään, että mitä se maksaa, niin niiden sietovaatimukset on siellä erityisdirektiivissä, eli niillä on vähän tiukemmat sietovaatimukset, mitä EMC-direktiivi antaa, mutta sitten taas päästöt onkin EMC-direktiivin mukaan. No, olennaiset vaatimukset on melko yleiset. Siellä EMC-direktiivin liitteessä 1 ne on kerrottu. Eli laitteisto, eli laite tai asennus on suunniteltava niin, että sen sähkömagneettinen häiriö ei ylitä tasoa, jonka ylittyessä radio- ja telepäätelaitteet tai muut laitteet eivät voi toimia tarkoitetuilla tavoilla. Tai sitten toisaalta ne ei saa häiriintyä siinä odotettavissa olevassa ympäristössään niin, että ne ei toimi siellä käyttötarkoituksen mukaisesti. No sitten vielä kiinteille asennuksille on vielä sitten erityisvaatimukset. Eli kun tehdään tämmöisiä kiinteitä asennuksia, niin pitää ottaa komponenteissa huomioon tämä asennus ja aiottu käyttötarkoitus. On käytettävä tämmöisiä hyviä teknisiä käytäntöjä, jotta voidaan olettaa sitten, että se asennus on vaatimusten mukainen.
No, tämä tuotteiden vaatimustenmukaisuuden arviointia ollaan käsitelty jo aika monessa esityksessä jo aikaisemmin. Nämä vaatimusten arviointimenettelyt löytyy liitteestä 2 ja 3. Eli tuo liitteessä 1 oleva on tämä valmistajan oma varmistus, eli sisäinen tuotannon valvontamoduuli A. Tosiaan EU-direktiivi myös tämmöinen vaihtoehto, että käytetään ilmoitettua laitosta, eli tehdään tyyppitarkastus ja sitten tämmöinen tuotannon valvonta, eli moduuli B+C. Ja näiden lisäksi sitten tietenkin valmistajan arvioitava on myös laitteen aiheuttamat riskit. Ja EMC:ssä tämä riskinarviointi tai esimerkki, että mitä se riskinarviointi voi pitää sisällään, on aika helppoa. Eli jos valmistaja käyttää jotakin standardia ja saa sen mukaisesti vaatimustenmukaisuusolettaman, niin se ei riitä. Se laitehan ei tietenkään saa häiritä millään taajuudella. Standardissa on otettu vain jotkut tietyt taajuudet huomioon ja sitten tämän riskinarvioinnin täytyy ulottaa sitten niihin muihinkin taajuuksiin. Eli ainakin aikaisemmin tuli aika paljon ongelmia, että jotkut tietyt laitteet saattoi aiheuttaa noilla tosi matalilla taajuuksilla. Se ei ole sallittu, vaikka standardi ei sinne asti ulotukaan. Ja niin kuin mä äsken sanoin, niin laite saa vaatimustenmukaisuusolettaman, jos käyttää harmonisoituja standardeita. No, EMSUissa on välillä vähän kans pitää miettiä, että mikä on se oikea. Niin ensiksi sieltä harmonisoidun standardin listasta voi miettiä, että onko siellä olemassa tälle tuotteelle ihan omaa tuotestandardia. No, jos ei tuotestandardia löyty, niin olisiko sopiva tuoteperhestandardi. Ja jos ei semmoistakaan löydy, niin siellä on aina tämmöiset yleiset standardit, joita voi siinä tapauksessa sitten käyttää, jos ei mitään muuta parempaa standardia löydy. EMC-direktiivi vaatii tietenkin näiden teknisten asiakirjojen ja EU-vaatimustenmukaisuusvakuutuksen laadintaa ja CE-merkintää ja käyttöohjeita, että sitä voidaan käyttää oikein ja tarkoituksenmukaisesti. Mutta sitten on sellainen pieni erikoisvaatimus, että näissä standardeissa on yleensä kahdenlaisia rajoja. On rajat teollisuuskäyttöön, eli teollisuudessa pitää sietää vähän enemmän noita häiriöitä, mutta toisaalta saa sitten ehkä myös päästää vähän enemmän häiriöitä. Ja sitten on toinen tuotealue, että mitkä on tarkoitettu tämmöiseen kevyeen teollisuuteen, kauppoihin ja asuinalueella. Ja jos on tämmöinen laite, joka on tarkoitettu vain teollisuuskäyttöön, niin siitä pitää kertoa etukäteen. Eli esimerkiksi joskus on käynyt niin, että ihan normikaupan hyllyllä myydään valaisinta, joka on merkattu, tai sitten kun on aiheuttanut häiriötä ja ruvettu kyselemään sen perään, niin on kerrottukin, että tämä on tarkoitettu teollisuuskäyttöön, niin kuluttajasta ei voi paketin päältä tietää, jos ei sitä siinä kerrota, että sitä ei asuinalueella saa käyttää. Ja sitten tietysti, jos käyttää ilmoitettua laitosta vaatimustenmukaisuuden arvioinnissa, niin sen ilmoitetun laitoksen numero on siihen CE-merkin yhteyteen kirjattava. No, EMC-testauksessa on aika paljon kaikenlaista testattavaa. Siellä on sekä häiriön päästöjä että häiriön sietoja. Ja häiriön päästöissä on näitä säteileviä häiriöitä, johtuvia häiriöitä, harmonisia virtoja, jos se kytketään tuonne julkiseen sähköverkkoon, niin kaikista laitteista täytyy testata aina harmoniset virrat ja sitten nämä jännitteen vaihtelut ja välkyntä. Ne ei ole erikseen kohdistettu millään laitteelle, vaan kaikki, jotka kytketään verkkoon, niin noin suurin piirtein pitää testata niiltä laitteilta. Ja tuossakin on nyt molemmissa vaihtoehdossa 2 eri standardia, riippuen sitten sen
laitteen käytetystä virrasta, että mitä standardia käytetään. Ja yleensä se menee aika niin, että jos on suuri tehoisia laitteita ja teollisuuteen tarkoitettu, niin sitä käytetään noita 3-12 ja 3-11 ja sitten kotitalouslaitteille noita vähän pienempiä. Ja noin. Niissä harmonisissa standardeissa, niin niistä on sitten kerrottu usein ne rajat eri testeille ja sitten on vielä erikseen ne testausstandardit, että miten se pitää tehdä, mutta niitä ei aina löydy sieltä harmonisoidun standardin listata niitä testausstandardeja, että toki testauslaitokset sitten tietävät, miten ne pitää tehdä. Ja sitten on noita häiriön sietotestejä, niitä on minusta ihan samalla tavalla säteilevyytestiä johtuvien häiriöiden sietotesti. Sitten on ESD ja EFT-testit, surketesti, eli tämmöinen syöksyaaltojännite, jolla kuvataan vähän niin kuin ukkosen lyöntiä ja joillekin on sitten tämmöisen magneettikentän sietotestiä ja jännitekatkoksia vaihteluita, semmoista testiä. Ja jos ei nyt oikein tiedä, mitä standardia pitäisi milloinkin käyttää, niin Senelec on tehnyt tämmöisen oppaan 25, jossa on sitten vähän listattu, että mitkä standardit liittyy millekin laitteelle. Ja Tukes yleensä käyttää näistä testeistä vaan noita emissiotestejä, niistäkin useimmiten vaan me testaillaan säteileviä häiriöitä ja johtuvia häiriöitä. Ja että miten tuotteet menee siihen kategoriaan, koska meillähän yleensä niitä valituksia nimenomaan tulee, että joku päästää häiriötä liikaa ja se estää jonkun toisen laitteen toiminnan. Ja useimmiten ollaan tavattu näitä häiriöitä kaikissa laitteissa, joissa on verkkoliitätäkoje tai muuntaja. Tai sitten LED-valaisimia. Nyt tämä alkaa taas tämä jouluvalokausi, niin saadaan jonkun verran niitä ilmoituksia. Ja nyt sitten ihan lähiaikoina on tullut aika paljon ilmoituksia näistä tienvarsilla olevista LED-semmoisista tämmöisistä LED-paneeleista, screeneistä, jotka on, niitä saattaa olla vaikka monta pistetty yhteen, niin ne aiheuttaa sitten jo vähän isommat häiriöt. Ja kun Tukes näitä testailee ja sitten jos tulee ylitys jossain testissä, niin sittenhän me ruvetaan tekemään tuotteille päätöksiä kuulemisen jälkeen ja tähän riskiin arvioidaan aina riskit ja siihen tietenkin vaikuttaa se, että kuinka paljon niitä laitteita on myyty, millä taajuudella ne häiriöt on, että jos siellä on just jotain näitä Traficonin määrittelemiä turvataajuuksia, niin niitä ei saa häiritä. Ja sitten tietysti, että mikä on se ylityksen suuruus, jolla se ylitys tulee, että mennäänkö vaan vähän yli vai rikotaanko rajat reippaasti. Ja kiinteäntäasennuksen vaatimukset on sitten pikkusen eriä, koska niiden liikkuvuus ei ole vapaata. Eli niille ei tehdä EU-vaatimusten mukaisuusvakuutusta, ne ei vaadi CE-merkintää eikä käyttöä edeltävää muodollista EMC-arviointia. Mutta tämän sähkölaitteiston valmistajan on kirjattava sovelletut tekniset käytännöt ja luovutettava ne sähkölaitteiston haltijalle. Kiinteiden asennusten on kuitenkin oltava näiden EMC-olennaisten vaatimusten mukaisia ja erityisvaatimusten mukaisia. Ja tietysti asennusstandardien käyttö voidaan edustaa tai katsottaa, että se edustaa näitä hyviä teknisiä käytäntöjä, kun käyttää asennusstandardeja. Ja muistan nämä. Sähkömagneettisen yhteensopivuuden tarkoitus varmistaa, että laitteisto häiriö. Ja sähkölaitteella ja laitteistolla on EMC-direktiivissä eri vaatimukset. Häiriöt leviävät laitteesta toiseen joko säteileen tai johtumalla. Ja nämä raja-arvot löytyy standardista, niitä ei ole lainsäädännössä eikä direktiiveissä. Käyttöympäristö on aina huomioitava, mihin se on tarkoitettu laittaa.
ja riskinarviointi on oleellinen osa vaatimustenmukaisuuden arvioita. Tässä on hyödyllisiä muutama linkki. Ja ei muuta kuin kiitos mielenkiinnosta.